lapsi nuorten Olemme saapuneet kohteeseen Keikkifrendiä 97, luukku numero 16. Hei vaan, eli nyt ollaan osoitteessa Keikkifrendiä 97 täällä meidän hevostallissa. Meillä vilisee täällä pieniä lapsia. Meillä asuu täällä tommonen hessuhevonen, 20-vuotias suomenhevonen ja sitten vienoponi, 8-vuotias setlannin poni. Ja me aina koristellaan jouluksi talli vähän, niin sisälläkin koristellaan, mutta tallikin pitää koristella. Ja hevoset saa aina vähän jotain herkkuja jouluna ja sitten mennään jouluratsastukselle tai kärryajelulle. Haluan toivottaa hyvää joulua kaikille ahlaislaisille ja tietysti laajemminkin. Toivotaan, että tulisi valkoinen joulu, mikä on epätodennäköistä, mutta toivoa voidaan pitää yllä. Iltajoulun on käänne joukkoon, kevyt kengin vain sinisipsi. Vallalla, hänen hellot sai, tulla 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 tul